niinku tutun näköisiä mersuja. Äärettömän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Jos et ole nähnyt näitä mersuja aikaisemmin, niin käypä katsomassa tuosta videon yläpuolella olevasta linkistä MP Hautausmaa video, niin alkaa pikkusen valkenemaan. No joo, jos nyt kävit katsomassa tai oot aikaisemmin nähnyt, niin silloin sä tiedät sen, että toinen näistä mersuista, joka on tämä, on lähtenyt jo käyntiin, mutta tuota ei ole vielä kokeiltukaan. Ja nyt se kokeillaan. No niin, nyt ruvetaan kokeilemaan tätä käymään. Jos tuolta nyt mittaria tuli tulkittua oikein, niin siellä on mittarissa 756 000 kilometriä ja tässä toisessa on 620 000 kilometriä. Se pitää tarkistaa. Eli tämähän nyt on tällainen erittäin purettu. Täällä ei ole. Tää on aika lailla riisuttu vehe. Täällä on mittari on irrallansa. Mutta tuo mittari tosiaan, se tosiaan näyttää tuon 756. Jos tuo nyt on sellainen mittari, että se ei ole niin sanotusti sadastuhannes pyörähtävä. Mutta tässä on nyt tosiaan sellainen lattian kunto, että tää on niin kuin, tässä on niin kuin järkiäkin ruveta kunnostamaan. Toisin kuin tuossa metsätaksissa, joka ensin tuosta tuli tänne löytönä. Eli tämähän on taksi, koska tässä on tuo taksamittarin paikka. Tämä on ihan, näyttää ihan siistiltä. Täällä on, nuota on tutkittu, tuolla ei ollut reikiä yhtään. Tuolla parissa kohtaa on probleemia reikäkuntoa ja sitten samaten nämä oven alareunat, niin näissä on laittoa, mutta päältäpäin kun katsoo oven reunoja, niin ne on ihan okei kondiksessa. Siinä ei ole mitään. Ja konetila on niin kuin yllättävän siisti. Ja tosiaan tätä ei nyt vielä ole sitten kokeiltu käyntiin. Ja se on nyt erittäin mielenkiinnolla. Ruvetaan kokeilemaan tätä. Eli täältäkin näkyy tuo on tuo lattiapuoli ihan kondiksessa. Lokasuojan kaaret on hyvät. Ja täältä ei mene kädet läpitte. Tosta kohtaa mä löysin ainakin semmoisen kohdan, mistä meni puhkes. Mutta sitten taas nämä on niin, että nämä kestää potkimista, tuolla ei mene läpitte. Mutta nyt haluan itse tähän tärkeimpään asiaan. Eli me kokeillaan tätä käymään. Ja nyt kun täällä ei ole tuota... Tuo ei... Siellä ei ole mittaritaulut kytkettynä. Ja virta-avaimesta se ei puhu mitään. Sen verran sitä on kokeiltu. Niin me otetaan nyt niin, että mä hehkutan tällaisella kaapelilla pikkusen. Sinne on laitettu polttoainetta. Ja sitten suoraan tuolta startin perästä siitä solenoidin tuota käynnistysliittimestä, niin mikä se nyt on, miksi se nyt sanotaan, niin siitä kokeillaan sitten startata. Eli tämä laitetaan nyt tänne mulla on nyt tämä kamera tällä hetkellä, tämä GoPro tällaisessa tuota hommassa, että se on tässä semmosessa vyössä, ei kun niin tämmöisessä niin kuin liivissä kiinni. Ja mulla on välillä ollut tuolla päässäkin, mutta kun tahtoo olla niin, että meinaa tuo kuvakulma, meinaa mennä vähän mihinkä sattuu, eli mä kuvaan vääriä asioita ja sitten te ette näe mitä mä selitän täällä. Niin kokeillaan nyt niin, että jos tästä nyt saadaan. Tässä taas käy niin, että tämä kuvaus vähän kääntyy. Kokeillaan taas vähän hehkuttaa suoraan täältä. Tämä hehkutus nyt ei välttämättä näy tässä. Kokeillaan starttia.
Herran jestas! Sehän lähti käymään! Voi vitsi! Ei voida käyttää kauaa, koska siellä on tuota... Ei ole nesteitä ollenkaan. Se on noin 60 sekuntia viiva minuutti, niin on turvallinen aika käyttää. Kone ei kolise. Eikä savuakaan tuu pahasti. Sammutetaan moottori pois, laitetaan nesteet. Elikkä tuolla on manuaalinen sammutus. Jos ette tienny, tuosta painetaan, niin se sammuu. Tästä nurmikolta, kuulkaa, löytyy tällainen. Tiedättekö mikä tämä on? Mikä ihme tämä on? Onko se niinku joku sieni? Kattokaa nyt. No joo, nyt tehdään pakkasnestettä. 50 ja 50 on aina sellainen sopiva sekoitus, niin sillä ainakin pitäisi pysyä sitten, jos tulee kylmät ilmat, niin ei niin hirviästi tuota ole probleemia. No niin, nyt siellä on järjestelmä täynnä. Pannaan proppu kiinni. Mutta tässä on nyt sitten semmoinen homma, että sitten kun moottori on lämmennyt ja tuo kannattaa tuo vielä täyttää uudelleen niin, että koska se lämmityslaite nappaa sinne sitten sitä nestettä ja se voi olla, että se ei kierrä, kun ei joka paikkaan ole kiertänyt, niin tämä ehdottomasti kannattaa kyllä sitten tarkastaa. Tarkastaa, että se kunnolla on täyttynyt. Nyt pistetään moottori uudestaan käymään. Se lähti helposti käymään. Nyt siellä on tosiaan kaikki muuten ok, paitsi että tietenkin moottorissa on vanhat öljyt. Sitä katsottiin, että siellä on ihan hyvin. Sillä taitaa pikkusen olla ilmaa järjestelmässä, koska se teki nuon. Täytyy kokeilla pikkuisen. Pikkuisen ilmata tätä. Joo, täällä on vähän ilmaa. Kokeillaan rykästä uudestansa. Annetaan sille hehkua ja sitten vasta. Meillä on nyt sellainen ongelma siinä, että siellä on ilmaa järjestelmässä, sen verran se voi vuotaa tuo homma, mutta eiköhän se siitä vielä käymähän lähde uudestansa. Elikkä nyt me siirrettiin se toinen mersu, joka on parempi korinen, mutta ei ole ajokunnossa. Se siirrettiin tuonne talliin diplomaattimersun viereen. Ja tuolla on tuo transiitti.
Eli nyt mä heitän tästä akun tuonne ja ajetaan tämä tuonne pukin päälle. Ja näette samalla, tässä on vähän enemmän ruostevaurioita, mutta tää on huomattavasti paremmassa kunnossa kuin tuo sininen metsätaksi. Nyt käyntiin. Nämä meinaa aina vähän tihkaasta. Näiden kanssa kannattaa olla varovainen, ettei nämä mene poikki. Hoho, siellä se on. Putsataan täältä vähän sontia pois. Kuulostaa kyllä ihan mukavalta laitokselta. Akoputki sinä nyt roikkuu tuolla lailla. Ja sen mä jo katsoin, että nuo molemmat peräkontin pohjan kulmat on tuolta täysin ehejä. Ja vasemmanpuoleinen runkopalkki oli tuolta ehejä. Ja sittenhän täällä on nuo lokarit on paikallansa, niin ne on suojannut jonkun verran. Ja pikkusen näissä reunoissa on korjattavaa. Tämänpuoleinen ovi on irti, se on fiksinkiä vaille. Aikamoinen meteli sieltä kuuluu, tuossa siirrettäessä tuota etupäästä, että siinä on vähän puuhaa. Tämän puolen ovet tosiaan oli aika lailla tällaiset pehuuset. Mutta tämä olikin jo hyvin tiedossa, tämä on se huonompi kuntoisempi yksilö. Täälläkin on lokari paikalla, se on suojannut jonkun verran. Nämä kaaret ei ole ihan mahdottomat. Ja täällä reunoissa nyt on niin, että tästä kohtaa näkyy, että täällä on tässä kohtaa niin kuin repeytymä. Siitä kohtaa joutuu korjaamaan. Mutta esimerkiksi niin kuin tuossa metsätaksissa, joka on tossa, niin siinähän oli tämä kohta kokonaan puuttuu. Nämä oli ihan täysin. Tämä ei lattia ollut ollenkaan, niin tässähän on ihan lattia. Eli tosta kohtaa, täältä kohtaa. Ja sitten samaten täältä edestä joutuu fiksaamaan. Täällä kuuluu vähän neukkaammin ääni. Mutta täältä näkyy oikein hyvin, että auto ei nyt laske allensa mitään. Sittenkin seisomisen jälkeen, niin se on siellä ihan ok. Tuossa on hitsuttavaa. Tuossa on kyllä vähän hitsuttavaa. Tuolla on pikkusen. Tuossa kohdilla on vähän hitsuttavaa. Tuossa on vähän. Tuossa on niinku pahin kohta, mitä tässä on. Tuo runkopalkki osa tosiaan, sen mä tutkin, jos tuo on kondiksessa. Ja tällä puolella tuo on kohtalaisen ok. Ja jarrukilvet on ok. Katsotaan, onko tämä yhtään ruvennut lämpö täällä liikkumaan. Moottori on vähän sen lämmin. Mä olin kannattaa laittaa käsiin niin väliin. Tää oli kyllä ihan mielenkiintoinen tapaus tämäkin vehje. Tuo toinen laitos on nyt sitten vähän niin sanotusti se parempi yksi. Kyllä siellä niin kuin lämpömittari vähän noussut ja täällä on lämmityslaite päällä. Olevinaan täältä niin kuin
täältä niinku tulokin tähän vähän lämpöä tänne sisälle, että taitaa tulla melkein tältä oikeanpuolimmasta vähän enemmän kuin, no en mä tiedä, kyllä niistä tulo molemmista. Ollaanko täysillä? No nyt tulo. Kyllä täällä ihan nesten lähtöä liikkeelle ja lämpenemään. Öljynpaineet on kyllä ihan hyvät tyhjäkäynnillä, jos tuo pitää paikkansa. Täällä on loput tavarat. Mutta tuohon toiseen autoon, mikä nyt on tuolla tallissa, niin siihen periaatteessa tarvittaisi ihan samanväriset istuimet kuin mitä tässä autossa. Mutta siitä puuttuu kokonaan istuimet. Ja niin saattaa olla noiden lattia verhoilujen kanssa vähän, että joutuu vähän tuumailemaan, että mistä kaikkialta löytyy nuo sopivan kokoiset lattiaverhoilut. Mutta mä luulen, että tämä oli tässä tällä kertaa. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on sunnuntaina. Sunnuntaina nähdään seuraavan kerran kello 18.00. Ja silloin näyttää vähän saappivideot. Hei hei, sammalsaappivideot.